Tervehdys taas. Jälleen pieni videopäivityksen aihe. Valitettavasti. Mä tein tuossa vähän aikaa sitten video tämmöisen vastineen Markus Kulttuuri FM, jossa mä vastasin June Suokkan, Tiina Viikin ja Olvi Mäenpään näin muuhun kohdistuneihin vahvisiin syytöksiin. Ja kumosin niitä siinä ja kävin niitä siinä läpi. Ei ole mitään kolmessa eri videossa ja sen jälkeen vielä niin kommenteissa ja Facebookissa, niin sitten näitä niin aika törkeitä valheita niin kuin mun liittyen ja mun historiaan liittyen, jne. Ja mä sitten kävin ne läpi. No, tämä ei suinkaan jäänyt tähän, vaan nyt sitten June Suokka sai Facebookista 30 päivää bänniä ja ilmeisesti sitten sen triggeröimänä niin sitten kirjoitti tämmöisen hyvin, sanotaan tämmöisesti kauniisti mielenkiintoisen blogikirjoituksen oma bloginsa. Ja ajattelin nyt käydä vähän tässä läpi, jottei sitten jollakin tule taas ihan väärä käsitys asioiden laadusta. Eli kyseessä on tosiaan tämmöinen jivokka.fi löytyvä blogipäivitys 15. helmikuuta 2017, kun väärä oikaisu. Ja tämä lähtee, mä hiukan hyppään tästä tänne alaspäin, eli tämä lähtee oikeastaan liikkeelle tämmöisestä, että June Suokka kysyi muuta blogissa, että etkö ole vielä käynyt nyt uusia 11-vuotiaiden poikien alaston kuvia? Sitten mä vastaan siihen, että miksi sä vaihtelet koko ajan? Ja tästä June päättelee, että siis olet löytänyt. Siis tämä oikeasti tämä tyyppi ajattelee näin. Tämä oikeasti. Siis ei tämä on niinku mikään vitsi. Tämä June Suokka oikeasti on tätä mieltä. Koska sen jälkeen hän postasi Facebookiin tällaisen päivityksen, jonka sitten Facebook sensuroi yhteisön normien vastaisena. Päivityksessä hän sanoi, että Markus Jansson on sittenkin löytänyt uusia 11-vuotiaiden poikien alaston kuvia, bla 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 bla. Ja Facebook poisti tämän ja väittäisi Junekselle 30 päivää bänniä. Siis siinähän nyt ei sinällään saa mitään uutta eikä ihmeellistä, että Facebook laittaa bänniä. Mäkin olen saanut bänniä hirveästi, mutta en tämmöisistä jutuista. Ja varsinkaan mä en syytä niistä bänneistä muita. June Suokkahan syyttää mua tästä bännistä, että mä oon aiheuttanut tämän bännin hänelle. Eli hän väittää täällä, odotas mä kaivan täältä alempaa, missäs kohtaa se oli, kun hän June Suokka tämän asian sanoi. Täällä. Eli tätäkään blogikirjoitusta en olisi kirjoittanut, ellei tänne sananvapauden sankari olisi järjestänyt minulle 30 päivän kirjoituskieltoa Facebookiin ja sitten häirinyt kunnallisvaalikampanjaani. Eli siis June Suokka oikeasti on ensinnäkin sitä mieltä, että mä niin kuin tuolla vastauksella, niin siis oikeasti mä pistän tämän tähän vielä kerran, koska tää on niin oikeasti hämärä. Siis June Suokka oikeasti tosta postauksesta tekee tollaset johtopäätökset. Ja sitten kun Facebook bännää hänet, niin sitten hän esittää, että se on mun syy, että Facebook bännää. Mä oon tehnyt nyt jotain väärää, kun Facebook bännää hänet. Kun hän esittää niin kuin törkeitä valheita niin kuin munsta Facebookissa. Törkeän kunnianloukkauksen kriteeristön itse asiassa. Tekisi mielessä pohtia vähän tämän kyseisen henkilön, niin kuin, sanotaan vaikka näin, että tasapainoa, mutta ehkä mä jätän sen tekemättä. Ehkä se ei ole kuitenkaan ihan asiallista tälleen netin kautta niin kuin arvioida, miten tasapainoinen joku henkilö on. Junes kuitenkin kyllä harrastaa tätä, mikä on sikäli aika hauskaa. Niin kuin kaikki ehkä tietää, mä oon jo 10 vuotta ollut psykiatrian puolella töissä sairaanhoitajana suojatulla osastolla, että mä kyllä niin kuin tiedän, minkälaisia niin kuin psyykkisiä sairauksia ihmisillä on ja miten sellaiset ihmiset käyttäytyy, kenellä on erilaisia psyykkisiä sairauksia. Mutta silti vähän lähden niin kuin ketään niin kuin semmoisilla niin kuin etädiagnosoimaan. Mutta June Suokka, niin hänhän on siis tämmöinen oululainen pilveä polttava tyhjän toimittaja,
joka ei ole varmaan ikinä VM:ssään tehnyt päivääkään työtä. Mutta silti hän niin kuin taas täällä niin kuin pavan, että samojen juttujen, eikä anneta samoja juttuja, mitä jo mä siinä aikaisemmassa videossa niin kumasin, eli tämä on avohoitopotilas, mä oon suljetulle osastolle kuuluva piipittäjä, mä oon mielenvikainen, ja mitäs tää sitten vielä, niin sit hän vielä tää toteaa, että Rauma on ensinnäkin raumaisnuorukainen, mä oon 38-vuotias, että mä nyt oikein ymmärrä, miten mä oon enää mielenvikainen. Mut sit hän täällä taas toteaa tämän, että tässä mielenvikaisella, siis tarkoitan oikeasti mielenvikaista. Siis hän tarkoittaa, jos hän vielä varmistaa, että hän tarkoittaa oikeasti, että minä olen oikeasti ICD-asteikollakin yhteiskuntakelvoton yksilö. Junes, jos sä tietäisit edes jotain jostain terveysasioista, niin ICD ei ole mikään asteikko. Se ei ole asteikko. Se on tauti luokittu. Luokittelu ja asteikko, ne on kaksi eri. Ja ICD niin kun luokittelu on, niin siellä ei mistään yhteiskunta kelvollisuudesta tai kelvottomuudesta päätetä mitään. Mut, no joo, ehkä ei kannata niin kun takertua niin tarkkaan näihin tätä tyyppi sanoa. Mutta sitten hän jatkaa tietysti tää vielä, että mä oon skitsofreeni, sosiopaatti, narsisti, kaikki mitä minä sanon on valhetta, bla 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 bla. Elikkä siis niin kuin mä siinä aikaisemmassa videossakin jo toin esille, niin itse asiassa Junes Luokka ei ole osoittanut mitään, mitä mä oon sanonut valheeksi. Silti hän haukkuu koko ajan, että mä valehtelen, mutta hän ei pysty osoittamaan yhtään kohtaa, missä mä olisin vaihdellut. Sen sijaan hän on jäänyt kiinni valehtelusta ja Tiina Viik ja Olavi Mäenpää. Ja tietenkin hän myöskin tässä valehtelee, kun hän väittää, että mä oon skitsofreeni, jne. Niin kuin kaikki muistavat, ja itse asiassa Junes Luokka on täällä omassa blogissakin, postannut tänne itse asiassa sen mun lääkärilausunnonkin, jonka mä hänelle pistin, josta käy ilmi kyllä, että mulla ei ole mitään psyykkistä niin kuin sairautta. Ainoa, mitä Junes Luokka osaa siitä kyllä niin kuin sanoa, on se, että minä olen Aspergerin ADHD-potilas, mikä pitää paikkansa, ja täällä ei se yleensä syötä ritaliinia, joka on amfetamiinijohdannainen lääke. Amfetamiinijohdannainen lääke. Minkä takia Junes Luokka haluaa niin kuin tämmöistä asiaa painottaa? Totta kai ne on amfetamiinijohdannaisia lääkkeitä. Entä sitten? Ne on lääkkeitä. Ne ei ole kannabista, mitä sä, Junes Luokka, polttelet. Ilman reseptiä ja mitään. Mä oon kokeillut ADHD-lääkkeitä, syönyt niitä lääkärin reseptillä. Kyllä. Niin kuin, mitä sitten? Ne on lääkkeitä, ne on tarkoitettu lääkkeeksi. Toisin kuin sun kannabiksen polttojuneksi. Mutta anyway, tämä on niinku kaikkein aika niinku sekava tämä Juneksen niinku teksti. Kannattaa niinku mennä itse oikeasti ja lukea se täältä tosiaan 15. helmikuuta 2017. Tämä on niinku niin sekava. Sitten tämä on niinku sivukaupalla näitä mun oikeudenkäyntipöytäkirjoja ja muita, jotka mä oon niinku tästä itsekin julkaissut kyllä. Kyllä ei siinä niinku mitään, mutta mä vaan ymmärrän, mitä se niinku palvelee, että Junes julkaisee ne niinku täällä taas uudestaan. Nehän kaikki niin löytyy sieltä mun sivuilta, jne. En mä niinku nyt oikein ymmärrä, miten nämä niinku taas liittyy tähän asiaan, että Junes on saanut 30 päivää bänniä. Oikeudenkäyntipöytäkirjat, en ymmärrä. Tämä on tosiaan vähän niinku sekavaa tämä hänen teksti ja päivitys kyllä. Et kannattaa mennä lukemaan ja kommentoida sitten tuonne hänen osioon. Otan vielä tästä muutamia pointteja esille. Tämä on esimerkiksi tämmöinen, kun Junes toteaa, että oman ilmoituksen mukaan tämä raumaisen tietoturva-asiantuntija, mutta siitä huolimatta hän ei hallitse edes oman henkilökohtaisen koneensa tietoturvaa. Junes Luokka, jos sinä tietäisit tietoturvasta jotakin, niin sinä tietäisit, että siinä vaiheessa, kun sinä menetät koneesi fyysisen hallinnan, se ei ole enää sinun koneesi. Ja sinä et voi millään tavalla vaikuttaa siihen, etkä sen sisältöön, etkä mitenkään turvata tai ei turvata sitä konetta. Se on ihan tietoturvan niin kuin perussääntöjä. Jos kone ei ole sinun hallussasi, se ei ole sinun koneesi. Sä tietäisit tämän, jos sä tietäisit jotain tietoturvasta, niin kuin mä tiedän. Mutta sä et tiedä, niin sen takia sä sanot tämmöisiä asioita. Sitten hän ihmettelee täällä muun muassa näitä, että minkä takia mä en ole kommentoinut poliisille
poliisin kysymyksiä tähän mun aikainen käyntiin liittyen näistä juttuja. En tiedä tietenkään, miksi mä kommentoisin, kun ei mua mitään kommentoitavaa niihin, kun mulla ei mitään tietoa niistä kuista ja muuta, niin miksi mä kommentoisin jotain. Ja edelleenkin, miten tämä liittyy siihen, että Ynä Sulkka sai 30 päivää Facebook-bänniä? Mä en ymmärrä. Ei ymmärrä varmaan kyllä kukaan muukaan. No sitten täällä on vielä tämä toinen vielä tää juttu. Tämä on myös yksi semmoinen, mihin Junes on niin kun tarttunut. Ja tämäkin on kuulemma osoitus mun harhaisuudesta ja sekavuudesta. Niin väittämä, että hänellä on ollut katkeamaton työura. Junes Sulkka, minulla nimenomaan on ollut katkeamaton työura. On ollut. Ymmärrätkö suomea? On ollut. On ollut. Mitä se tarkoittaa? Siis se on niin kuin, aikamääräisesti ajateltuna se on niin kuin, menneisyyteen viittaava muoto on ollut. Ja se pitää täysin paikkansa. Minulla on ollut yli 10 vuotta yhtä jaksosta työtä 15 vuotta käytännössä katsoen katkeamaton työputki takana. Ynä Sulkka niin kuin edelleen tässä hinttää tätä samaa juttua, että mä oon väittänyt mukaan, että mä en olisi ikinä saanut kelata mitään rahaa. Vaikka tosiasiassa se, mitä mä olen sanonut, on nimenomaan, että mä en ole nostanut päivääkään työttömyyskorvausta, toimeentulotukea tai asumistukea. Ynä se ei ymmärrä, niin kuin mitä eroa on sillä, että saa kelata esimerkiksi sairaspäivärahaa tai on kuntoutustuella ja sillä, että nostaa työttömyyskorvausta, toimeentulotukea ja asumistukea. Ynä Sulkka ei ymmärrä edes mitään eroa, vaikka niissä on aikamoinenkin ero. Ynä Sulkka on todennäköisesti itse nostanut koko ikänsä työttömyyskorvausta, toimeentulotukea ja asumistukea, mutta ei päivääkään sairaspäivärahaa eikä mitään tällaista, koska hän edellyttäisi, että olisi ollut joskus töissäkin, että voisi niitä nostaa. Ja ilmeisesti ei sitten ole. Toisin kuin minä, jolla todella on 10-15 vuoden katkeamaton työputki takana. Nimenomaan takana. Nyttemmin se on alkanut tässä sitten loppumaan se työputki, koska on sairastunut, enkä kykene enää siihen työtä tekemään. Ja tosiaan toisin kuin Junes täällä joka puolella väittää, niin syynä eivät ole todellakaan mikään skitsofrenia vaan muu, vaan yksinkertaisesti toi G93.3, se nyt ei näyttäisi ihan kunnolla, joka on yhtä kuin virusinfektion väsymysoireyhtymä, no se on, tunnetaan paremmin nimellä krooninen väsymysoireyhtymä tai seideellisysteeminarsitosintoleranssisairaus. Se nyt on se pääasiallinen syy, minkä takia mä en itse asiassa enää töissä ole. Mut joo, anyway, tämmönen postaus, aika sekava, aika hämärä, en ymmärrä mitä Junes täällä nyt niinku hakee. Ilmeisesti hän on tosiaan triggeröitynyt näistä mun tästä mun videosta ja siitä, kun mä osoitin siinä mun videoa, miten hän ja Ovi Mäenpää ja Tiina Viik valehtelee mun asioista ihan järjestelmäisesti ihan kaikkea. Ja niin kun Junes Sulkka ei niin kun ymmärrä yhtään, mitä hänelle selvitetään. Ilmeisesti hän on nyt triggeröitynyt tästä ja nyt sitten tehnyt sitten tämmöisen aika sekavan oloisen blogikirjoituksen. Hän on sen lisäksi tätä juttua, näitä ihme juttuja on selvitellyt myös muualla täällä. YouTuben konnektiossa ja muuta. Tämähän esimerkiksi väittää, että mun harrastuksiin kuuluu 10 feikkitilien ja blogien tekeminen Mäenpään nimellä. Ja tässä on se postaus, mistä Junes sai sitten bänniä. Ja tosiaan Facebookissakin hän puhuu tätä samaa. Mä oon joku suljetut osastolta karannut tyyppi ja hän on tiennyt jo kauan ennen kuin Olvi Mäenpää on käynyt hänen luonaan, että mä oon mielenvikainen ja minä olen niin psykoosissa ja pärevin, että en ota tietoa vastaan, jne, evi. Hoho, ja tää on niinku just tätä, mitkään tosiasiat ei tätä Junes Sulkkaa vakuuta yhtään mistään, hän hokee edelleen näitä niinku jää nyevy pyörimään. Hän ei voi niinku käsittää sitä, että hän on esittänyt valheita munsta, hän on mennyt uskoon, mitä Mäenpää on hänelle sanonut, ja sitten hän on itse kehittänyt valheita munsta, mä oon kumannut ne. Hän ei voi niin uskoa sitä, hän ei voi ymmärtää sitä todeksi. Niin ikään hän ei voi ilmeisesti ymmärtää sitä todeksi. Niin kuin mä edellisellä videollakin jo kerroin, että tuolla on paljon ihmisiä, jotka komppaa mua, jotka on niin kuin tukenut mua, kannattanut mua, todennut, että juu, näin se on, mä oon oikeassa, jne. Junesia kuvittelee, että kaikki, jotka on mua kompannut esimerkiksi Facebookissa tai YouTubessa, on jotain mun omia feikkiprofiileita. Et, niin.
En mä niin kuin oikein tiedä, mitä tässä niin kuin pitäisi nyt enää niin kuin, tai ylipäätään sanoa niin kuin tästä Juneksen niin kuin blogikirjoituksesta. On tämä niin kuin aika niin kuin oikeasti aika niin kuin sekavaa juttu. Oikeasti ei niin kuin niin. Junes syyttää mua siitä, että hän valehteli ja niin kuin esitti törkeitä väittämiä Facebookissa, jonka seurauksena Facebook bännäsi hänet. Sitten hän alkaa selittelemään täällä, miten mä oon joku avohoitopotilas. Sitten hän postaa tänne jotain oikeudenkäyntipöytäkirjoja. Sitten hän niin kuin jatkaa tätä, niin kuin, sitten hän väittää mua valehtelijaksi. Sitten hän niin kuin väittää, kaivaa näitä jotain lääkärin todistuksia täällä ja niin kuin tämä on niinku oikeasti tosi sekava tämä postaus. Käykää lukemassa se ja käykää pistäisi kommenttia sinne, mitä mieltä olette. Löydättekö jonkun punaisen langan tästä kirjoituksesta? Jos löydätte, niin kertokaa se ehdottomasti minullekin. Minäkin haluan tietää, mikä tässä on punainen lanka. Muuta kuin se, että Junes on nyt ilmeisesti triggeröitynyt. Mutta jokainen voi tosiaan tämän kirjoituksen luettua, niin ihan itse päätellä, että onko tämä nyt semmoinen heppu, että tätä kannattaa niin kuin kuunnella tai äänestää esimerkiksi jossain vaaleissa. Sieltä se tosiaan löytyy jlokka.fi ja 15.2.2017. Oikeasti lukekaa tämä homma, niin ehkä sitten saatte paremman käsityksen kuin sekava ja niin kuin oikeasti hämärä tämä juttu niin kuin on. Sinne on aika moni jo kommentoinutkin siitä. Mutta että tämmöistä tässä nyt sitten tulellaan on, ja en mä nyt oikein usko, että tämä tähän jää. Junes Okka nyt on triggeröitynyt tästä niin totaalisesti, että kai sitten taas jatkoa seuraa vähän ajan päästä, mutta ei se mitään antaa seurata, vaan se on hyvä, että näitä asioita käsitellään, koska Junes Okka on uponnut tässä nyt aika syvälle suohon, ja mitä enemmän pyristelee, niin sen syvemmälle sinne uppoo, että ihan vapaasti, ei mulla ole niinku ei tämä mua haittaa, tämä on. Mä täytyy sanoa, että tämä Juneksen blogipostauksen niin kuin analysointi ja vastaaminen, tämä ei ollut niin kuin ollenkaan silleen niin kuin hauskaa, sanotaan. Se Tiina Viikin ja Lokan ja Mäenpään se heidän videoihin vastaaminen oli niin kuin hauskaa, koska ne oli niin kuin absurdeja ne jutut, ne oli niin kuin niin huvittavia, että siihen oli niin kuin oikeasti niin kuin hauskaa tehdä vasten. Tämä ei ole niin kuin silleen edes hauskaa, että tämä on vaan niin kuin ei tylsäkään, sekava. Tai vähän sekava vastaan. Että jos tämä video tuntuu teistä vähän sekavalta, niin ehkä se johtuu siitä. En tiedä. Menkää lukekaa, päätelkää itse. Mä en yödä tästä punaista lankaa. Mä en ymmärrä, miksi Junes tällaista postaa ja miten nämä asiat liittyy toisiinsa ja miksi hän mua syyttää hänen pänneistään ja vaihtelusta ja herra ties mistä kaikesta muusta. En tiedä, en ymmärrä, mutta aina kaikkea voi ymmärtää. Palataan.